Rölli tässä taitavasti voimistelee ja kaikki toiset ihailevasti katselee. Mä olen hirmuisen notkea ja Röllimetsän paras voimistelija. Ensiksi pyörittelen käsiäni näin ja sitten toista kättä toisinpäin ja sitten käännän toisen käden selänkaan. Tämä on mukavaa. Ja sitten minä istun tähän maahan näin ja taivutan jalkoja toisinpäin ja toisen jalan pujotan niskantaa. Tämä on mukavaa. Ja sitten otan varpaista kiinni näin ja sitten käännän nuttuni nurinpäin ja pääni minä pujotan henkselin alta. Tuntuu mukavalta. Ja mut mitenkäs minä tähän kiinni jäin? Jalkani taitaa olla väärinpäin ja toinen jalka kiinni on taskussa. Hei, minähän olen solmussa. Voisko joku tulla vähän auttelemaan? Irti en pääse tästä ollenkaan. Nyt varpaani kiinni on henkselissä ja käteni en tiedä missä. Voi. Kautta likaisten varpaiteni. Metsän eläimet, tulkaa nyt auttamaan, kun minä olen juuttunut tähän kiinni. Minun varpaani on kiinni henkselissä. Voi kautta likaisten varpaiteni. Nyt tämä voimistelu saa kyllä riittää. En minä tästä pääse.